Tervetuloa Ihotohtori-studioon. Tällä kertaa puhutaan melanoomasta. Ihomelanooma eli pigmenttisolusyöpä on yksi nopeimmin yleistyviä syöpiä länsimaissa, myös Suomessa. Ihotautien erikoislääkäri Kari Saarinen kertoo, miten tämä syöpä voidaan todeta, millaisia hoitomahdollisuuksia on ja millä tavalla melanooman sairastaneita tulisi seurata uusiutumisen varalta. Kari Saarinen, tervetuloa. Kiitos. Mistä melanooman yleistyminen johtuu? Ihomelanooma johtuu auringon ultraviolettisäteilystä ja sen aiheuttamasta ihon palamisesta. Nyt jos mietitään, kauanko Suomessa on tehty aurinkovalistusta, niin se aika ei ole kovin pitkä, parikymmentä vuotta. Eli tällä hetkellä melanoomaan sairastuu ne sukupolvet, jotka tai heidän vanhempansa eivät oikeastaan tätä valistusta ole saaneet juuri lainkaan. Erittäin looginen syy siis taustalla. No onko tunnistettavissa yksilöitä, joilla se sairastumisriski on suurempi? Joo. Kyllä vaaleaihoiset, helposti palavat, usein punatukkaiset, pisamanaamaiset ihmiset ovat ilman muuta suurimmassa riskissä. Mutta kuka tahansa, joka ottaa liikaa aurinkoa, polttaa ihonsa ja varsinkin lapsena, nuorena, on kyllä ilman muuta riskissä saada melanooma myöhemmällä iällä. Runsasluomiset ihmiset, joilla on yli 100 luomea, ilman muuta melanoomariski on suurentunut. Ne, joiden lähisuvussa on melanoomaa, riski voi olla moninkertainen, ja varsinkin jos on vielä runsasluominen, joukossa suuria, vähän epätyypillisiä luomia ja sukurasitetta, niin melanooman riski voi olla 100-200 kertainen. Ja sitten ihmiset, jotka ovat kerran sairastaneet melanooman, niin heillä on riski, kymmenkertainen riski saada toinen melanooma ihonsa. No usein kuulee pohdittava myös, että kannattaisiko ihan tavallisetkin luomet leikata pois ihan vaan sen melanooman ennaltaehkäisemiseksi, mutta miten tämän asian laita on? Siinä ei oikein ole järkeä. Tiedetään, että 7-8 melanoomaa 10 syntyy terveeseen ihon kohtaan. Kohtaa, jossa ei ole aikaisemmin ollut ollenkaan luomia. Eli tavallisten pitkään paikallaan samanlaisena pysyneiden luomien poistamisessa ei oikein ole mitään järkeä. Sen sijaan suurten synnynnäisten luomien poistossa voi olla järkeä, mutta silloin puhutaan niin kuin useiden senttimetrien halkaisijaltaan olevista syntymämerkeistä. Alle 2-senttimetrisissä riskiä ei näyttäisi olevan. No miten tavallinen maallikko voi sitten erottaa sen, että onko kyseessä ihan tavallinen luomi vai kenties semmoinen, joka on kehittymässä melanoomaksi? Melanooman erottaminen hyvänlaatuisesta luomesta on yhtä helppoa kuin hain erottaminen delfiinistä. Kaikki me sen tiedämme. Tavallinen hyvänlaatuinen luomi, niin kuin tässä kuvassa, on symmetrinen rakenteeltaan, väriltään, pigmentin osalta. Tai se voi olla tällainen koholuomi, jossa kasvaa karvaa. Näitä ihmiset hyvin usein pelkäävät, tulevat näyttämään ja haluavat poistaa. Ja poisto on ihan paikallaan silloin, jos se on esimerkiksi hankausalueella ja kiusaa ihmistä sen takia, mutta se hankaus toisaalta ei myöskään syöpää aiheuta. Sitten meillä on näitä iän mukana tulevia luomia, vanhuuden syyliä, rasvaluomia, niin kuin tässä kuvassa, runsas määrä kaulalla ja solisalueella. Nämä eivät koskaan muutu syöväksi, vaikka voivat olla rumia, tummia ja mustuvatkin ajan mittaan. Sen sijaan tässä kuvassa nähdään melanooma, alkuvaiheen melanooma, vielä melko ohut. Se on menettänyt symmetrisyytensä, siinä on kaaos, voisi sanoa. Eli rakenteeltaan, väreiltään se on täysin epäsymmetrinen ja helposti tunnistettavissa, että siinä tapahtuu, siinä kasvaa huono solukko. Ja seuraavassa kuvassa melanooma on kehittänyt jo kyhmyn ja silloin ollaan jo vähän päästetty tämä kasvain karkuteille, eli leviämisen riski on suuri. Jos melanooma todetaan, niin miten sitä sitten hoidetaan? Melanooman leikkaushoito on tärkein hoito, eli se alkuvaiheessa ehkä poistetaan terveyskeskuksessa tai yksityislääkärillä pienin reunuksin, saadaan diagnoosi ja sen jälkeen sitten patologin lausunnon mukaan kasvaimen paksuuden mukaan määräytyy jatkohoito. Eli jos melanooma todetaan alle 1 millimetrin paksuisena, niin oikeastaan muuta ei tarvita kuin se leikkaus. 1 millimetriä paksummissa kasvaimissa sitten tehdään lähialueen imusolmukkeiden tutkimusta, onko levinneisyyttä tapahtunut ja mikäli on, niin tutkitaan sitten koko elimistöä, miten laajalle solukkoa on levinnyt ja hoidot sitten sen mukaan. Mutta kirurginen hoito on se tärkein hoito. Mut mainehan on tosi pelottava, mutta melanooma ei siis aina leviä muualle elimistöön. Ei onneksi, pääsääntöisesti ei. Eli Suomessakin suurin osa melanoomista löytyy hyvin ohuena, alle 1 millimetrin paksuisena, jolloin ennuste on erittäin hyvä.
jos katsotaan 10-vuotisennustetta, niin yli 95% ihmisistä on edelleen elossa. No miten melanooman sairastunutta sitten sen leikkauksen jälkeen seurataan? Se riippuu siitä, missä vaiheessa melanooma on todettu. Jos se on paksumpi ja on levinneisyyttä tapahtunut, niin seuranta on syöpäsairaalassa. Ohuissa, hyvän ennusteen melanoomissa, seuranta usein ohjataan avohoitoon, terveyskeskuksiin tai yksityislääkäriin. Yksityislääkäreistä ihotautilääkäreillä ehkä on parhaat mahdollisuudet seurata näitä potilaita, ja varsinkin runsasluomisia potilaita, jotka ovat suuren riskin potilaita. Eli ihotautilääkäri käyttää dermatoskooppilaitetta, joka on tavallaan sofistikoitu mikroskooppi. Polarisoivalla valolla nähdään ihon läpi, nähdään pigmenttirakenteet luomesta, ja voidaan arvioida jopa ilman patologia, onko kyseessä hyvänlaatuinen vai pahanlaatuinen muutos. Ja sitten vielä pidemmälle edennyt seurantamenetelmä on tällainen digitaalinen luomikuvausjärjestelmä, jossa koko ihminen kuvataan ensin yleisvalokuvin kiireestä kantapäähän. Ja näiden kuvien avulla nähdään sitten jatkoseurannassa mahdollisesti ilmaantuvat uudet luomet tai epäilyttävät muutokset. Ja myös näistä olemassa olevista luomista voidaan ottaa tällainen dermatoskooppi, mikroskooppikuva, joita voidaan sitten verrata. Kuten tämän potilaan kohdalla, varsin hyvänlaatuinen luomi alkuvaiheessa, mutta seurannassa puolen vuoden kuluttua sinne on tullut lisää pigmenttimuutosta. Muutos leikataan pois ja löydetään ohut 0,2 mm melanooma, jonka ennuste on erittäin hyvä. Tekeekö kaikki lääkärit näitä mikroskooppitähystyksiä luomille? Kaikki ihotautilääkärit kyllä tekevät dermatoskopiaa, ihon mikroskopointia ja sillä lailla mahdollisesti ilmaantuvan melanooman diagnoosi on helpompi saada. Kiitokset, ihotohtori Kari Saarinen. Kiitos. Tietoa ihosyöpien diagnostiikkaan, hoitoon ja jälkiseurantaan liittyvistä palveluista saat ruudussa näkyvästä osoitteesta.